Peräänajo eskaloitui ammuskeluksi Lahdessa. Lahden keskustan tuntumassa tapahtui torstaina 15. tammikuuta vakava liikenteeseen liittyvä välikohtaus. Kaikki alkoi Kivistönmäellä noin puolen päivän aikaan, kun henkilöauto törmäsi toisen auton perään. Peräänajon aiheuttanut kuljettaja ei jäänyt paikalle, vaan poistui autollaan. Törmäyksen kohteena ollut kuljettaja lähti seuraamaan pakenijaa. Seurannan aikana pakenija vaihtoi ajosuuntaa liikenneympyrässä Kisapuiston läheisyydessä ja ajoi tahallisesti jo pysähtyneen auton keulaan. Tämän jälkeen pakenija nousi autosta ja ampui käsiaseella kohti toista kuljettajaa. Laukaus ei osunut henkilöön, mutta vaurioitti hänen autoaan. Myöhemmin poliisi löysi epäillyn käyttämän auton hylättynä Kisakeskuksen alueelta. Epäiltyä ei ole toistaiseksi tavoitettu. Tapausta tutkitaan tapon yrityksenä ja törkeänä ampuma-aserikoksena. Esitutkinnassa sovelletaan vuoden alussa voimaan tullutta tiukennettua ampuma-aserikoksen tunnusmerkistöä. Poliisi jatkaa tapauksen selvittämistä ja tiedottaa asiasta myöhemmin.